Morjesta pöytään, Lordis. Mitä sulle kuuluu? No mulle kuuluu kyllä semmoista, että täytyy sanoa, että tuossa tuli 2 päivää puolitoista litraa rommia kumottuu ja sen semmoista. Ja täytyy sanoa, että nyt vähän hapottaa, eli on tämmöinen alkoholimyrkytys, vierotus. Eli krapula tässä päällä ja milläs se rapulan taltutus lähtisi kääntyä kuin hyvällä ja mahdollisimman ratkaisella ruualla. Katsotaan mitä meillä tässä on. No, tässä on ekstran ranskan perunat. Siitä ranui. Sitten Wigrenin herkkunakki ja nyt testataan, että onko, mikä on Tampereen kunkku, onko se toi lihajaloste, jota minä olen jo aikaisemmin maistellut, vai onko se tämä Wigren, joka sijaitsee siis tosiaan Tampereella. Jos ei tehdä hyvää, ei sitten tehdä, no R-t on vähän. Ei tehdä ollenkaan. Tampereella Patamäen katu kakkosessa, niin. Joo, mutta speksit herkkunakista. Missäs? Lihapitoisuus 69. Lihaa ja lihaan verrattavat valmistusaineet 73. Suomalaista lihaa. Käytetty hyvä niin. Eli noin. Menee uuniin, koska mulla ei ole mitään muuta mahdollista valmistaa niitä, ne videoja mikrossakaan. Ja sitten tää on kyllä mun mielestä parasta kurkkusalaattia. Itse asiassa nyt kun puhutaan kurkkusalaateista, niin Sauvon kurkkusalaatti. Laitetaan Heinzin ketsuppia siihen ja sitten Wigrenin special sinappia. Niin tuossa vähän maistoin tätä, niin tää on semmonen makee. Ei oikein jostain, niin tää ei tuolla yhdellä zoomilla tarkemmin. Niin tää on vähän semmoinen makeenmakunen sinappi tosiaan. Ja tuossa on kolalasi ja tuolta kolaa vielä vähän kohta. Niin eiköhän se siitä, katsotaan kohta. Jumman kautta kun soijaa pukkaa, kävin tuolla pyykkituvassa alakerrassa, niin meinasin kuolla siihen matkalle. Ihan hirveä hiki. Joo, nyt on ruoka valmis, eli food is ready now. Katsotaan. Joo, tässä olisi nyt sitten tosiaan Wigren herkkunakki. Täsmentääks tää? Äsken jo nähty tämmönen tamperilaista saakeli. Tamperilaista lihanjalostus. Sauvon kurkkusalaatti. Se on ihan saakeli hyvä. Otas tosta. Lollis apruuvas. Nakit. Toi on hyvin makea toi Wigrenin sinappi. No, aivastat siihen. Miten noin pieni kissa voi syödä noin paljon? Se olisi vähän niin kuin mies söisin 10 kiloa. Mut sitten. On kyllä hyvä nakki. Siis nakissa on tärkeää semmoinen niinku hyvä jämäkkä suutuntuma. Tää on mitään superlihaisaa, mutta tää kyllä tässä on tosi semmoinen hyvä lihainen ote.
hyvä lihainen ope. Oho. Joo, otetaan tuon sinapin kanssa. Ehkä mun makuun vähän liian makea. Joo, en tiedä. Toisaalta ei paha. Yksi tärkeä asia puuttuu. Se, kun sä heräät aamulla, sulla on ihan hirveä hedari, siis hyppäämisen jälkeen. Hirveä hedari, synkkiä ajatuksia maailman tilanteesta ja kaikesta. Ja sitten mietit, että miten tästä niinku selvitään elämästä taas alkuun. Niin kyllä se kylmä kola. Noin saakeli. On. Tunsavaa kuninkaiden juoma. Kylmä original kola. Huhhuh. Tulepa hapottaa. Mut tämmöstä. Hyvää settiä. Voin suositella. Oikeesti hyvä nakki. Jämäkkä. Hyvät mausteet. Mitä ne piruvet Tampereella osaa tuon nakin? Tampereen lihajalosteen nakkihan on ihan eliittiä. Ja mä en oikein tapolaisin päässyt sisään, mutta tietysti niilläkin varmaan ihan hyviä tuotteita. Musta makkara nyt on. Mä en oikein oikein mustaa makkaraa päässyt tähän. Tulipa täyteen. Ihan parista nakista. No joo, varmaan että näin on 3 litraa kokista kohta, niin ehkä sekin vaikuttaa. Joo, joku sanoo varmasti, että kokis ei ole rapulassa hyvä, koska se sisältää kofeiinia ja se niin kuin entisestään lisää vähän semmoista pientä. Mut ihan jees. Kyllä se mulla kuuluu siihen. Mut sauvan kurkkusalaatti, se on se. Ihanan makean kirpsakka. Makean kirpsakka setti, mut kuulkaas nyt setit, nyt varmaan riittää. Me on tässä. Vitsi kun hengästyttää. Oho. Me on tässä nyt 5 minuuttia puhunut. Tumpas tänne, tule. Lordis, tule. Me aletaan tässä nauttia elämästä. Käydään varmaan kohta päikkäreille Lordiksen kanssa. No niin. Ei kai siis mitään muuta kuin kaikille oikein hyvää pyhäpäivän ehtoota. Moi. Nähdään taas. Moi.